Näissä vaaleissa sinä valitset Tampereen uuden pormestarin. Olen Ilmari Nurminen, SDP:n ehdokas seuraavaksi pormestariksi. Kaupunginvaltuuston puheenjohtajana ja kansanedustajana tunnen kotikaupunkini ihmisten asiat. Tahto auttaa muita ja halu puuttua epäkohtiin kulkevat mukanani joka päivä. Olen huolestunut siitä, miten maan hallituksen eriarvoistava politiikka on heikentänyt tamperelaisten hyvinvointia. Tahdon pormestarina osoittaa, että kaiken voi tehdä reilummin. Haluan, että Tampere on tasa-arvoinen, nuorekas, kestävä, elävä, kansainvälinen ja yhteisöllinen kaupunki, jossa jokainen asukas on tärkeä. Sinä päätät, millaisilla arvoilla Tamperetta johdetaan. Äänestä SDP:n ehdokkaita.